Tänään mä teen semmoisen videon, että mä otan teidät mukaan mun päivän treeniin. Ja tänään on sunnuntai, kello on 7.24 aamulla. Mä oon täällä CrossFit Oululla, tää on mun kotisali, missä mä treenaan käytännössä. No, tällä hetkellä on käynyt ehkä vähemmän, mutta mä oon täällä jo sen alusta asti käynyt, eli vuodesta 2012. Tää on ihan mieletön paikka ja mahtava yhteisö. No, mutta tämän päivän treeni mulla on vauhtikestävyystreeni ja ulkona olisi kyllä hyvä juosta, mutta mä teen sillä lailla, että mä juoksen ensin lämmittelyn 2 kilometriä, käyn pihalla juoksemassa, sitten tuun tänne salilla ja juoksen tämmöisellä Assault Air Runnerilla 3 kertaa 10 minuutin vauhtikestävyysvedot, niin se on 2 minuuttia aina palautusta välissä. No se syy sille, että minkä takia mä teen sen sisällä, niin mä haluan nyt pikkusen seurata niitä mun laktaatteja, eli sykehän kertoo hyvin niistä alueista, ollaanko peruskuntoalueella, PK-alueella vai vauhtikestävyysalueella, maksimikestävyysalueella, jos sä oot käynyt tekemässä testit itselle. Ja vaikka et oiskaan käynyt, niin aika hyvin nämä kellot näyttää suuntaan antavasti, että missä vois mennä alueet. Mutta koska syke on kuitenkin herkkä monille asioille, siihen vaikuttaa hermosto niin paljon, niin mä haluan joskus katsoa, että missä ne oikeasti menee ne mun rajat. Ja tänään mä teen tuossa matolla just sen takia, että sen 10 minuutin jälkeen niin mä otan itseltä laktaatit. Okei, niillä ei välttämättä saa sitä justiinsa oikeaa kynnystä kiinni, mutta että mä saan suuntaan antavasti, että millä vauheilla, niin minkälaiset laktaatit mulla tulee. Ja sitten mä pystyn katsoa vähän, että mikä se syke siinä on. No, muuttujahan tässä on se, että mä juoksen nyt tuommoisella Assault Air Runnerilla. Se ei ole sama asia, kun mä juoksin pihalla. Se ei ole myöskään ihan sama asia, että mä juoksin normin juoksumatolla, koska tuota mattoahan pyöritetään niin kuin lihasvoimalla, eli siinä ei ole mitään moottoria. No, mielenkiintoinen kuitenkin nähdä, mä en ole koskaan tuossa ottanut mitään laktaatteja ja saa nähdä, että miten mä saan ne vauhdit piettyä. Et se on vähän kinkkinen pitää tuossa matolla pitempään sitä vauhtia. Mä oon tehnyt tuossa enemmän semmosia niin crossfit-treeneissä, eli on ollut joku vaikka tankoliike ja sitten välissä ollaan käyty juoksemassa, niin semmossa mä oon käyttänyt sitä, plus sitten vetotreeneissä on käyttänyt. Mutta katsotaan nyt tämmöisissä pitemmissä vauhtikestävyysvedoissa, että miltä se tuntuu tuo matto. No toinen asia, minkä mä halusin tässä tulla kertomaan, on se, että mä menen aika lailla 6 päivän päästä Vantaan maraton tapahtumaan ja siellä mä juoksen 10 kilometriä. Se on nyt semmoinen lähtötaso mulle, että mistä lähdetään kohti sitä ultimaattista tavoitetta. Ja mä oon vähän pyöritellyt, että mikä se mun tavoite olisi, että hirveän vaikea sanoa, että missä 10 kunnossa mä oon, että kautta aikojen mä oon joskus 10 vuotta sitten, olisiko ollut 41, 17 radalla 10 ehkä, mutta silloin mulla oli 2 vuotta aika aktiivista juoksua takana. Ja nyt mä oon aloittanut juoksu silloin toukokuussa semmoisella 3 kilometrin lenkeillä ja siitä pikkuhiljaa sitten kasvattanut määrää ja sieltä heinäkuun puolesta välistä myös saanut sitten juoksun valmentaja itselle. Eli tässä ollaan kuitenkin niin kuin jonkin verran tehty töitä mutta mulla on hirveän vaikeaa niin kuin päättää, että mikähän se mun tavoite sinne olisi. Mä oon vähän pyöritellyt sitä, että voisiko se minimitavoite olla nyt sitten se, että mä menisin sitä se mun tavoite maraton vauhtia 10 kilometriä, mikä tarkoittaa semmoisia 4-15 kilometriä. Silloinhan se loppuaika meni sinne 4-2-3-9. Mutta siitä pitää keskustella varmasti vielä coachin kanssa, että olisiko se siinä vai voisiko se olla vähän kovempi riskillä. Voisiko sieltä tulla niin tosikin kova tulos, mutta että se varmaan sitten myös näyttää vähän se päivän kunto ja minkälainen keli on ja kaikki. Monella asialla on merkitystä, mutta tässä juoksussa niin se on tosi mukavaa ainakin minulle, että mä en lähde ketään vastaan kilpailemaan. CrossFitissa mä tiesin, että kun mä menen kisoihin, niin ainoastaan kelepaa voittoja. Ne pitää voittaa ne ihmiset, jotka siellä on vastassa, mutta nyt kun mä lähden juokseen, niin
niin en mä tiedä ketä siellä on, enkä mä voi lähteä kilpailemaan ketään vastaavaa. Mä voin lähteä vaan niin etsiä niitä omia rajoja ja missä ne sinä päivänä on. No joo, siinä oli vähän tämmöistä pyörittelyä. Mutta tehdään sillä lailla, että mä lähden nyt tekemään alkulämmittelyt 2 kilometriä juokseen pihalle. Okei, nyt on 2 kilometriä käyty pihalla juoksemassa. Oli niin nätti keli, että heti alkoi harmittaa, että olisi ehkä pitänyt tänään juosta pihalla nämä VKV:t, mutta hei, mitäpä sitä ei tekisi tämä YouTube-kanava eteen. Ja muutenkin musta on mukava ne laktaatit mitata. No, tuo lämmittelyn jälkeen mä teen vielä avaavat jumpat, eli mä aktivoin pakara, takareisi, pohkeet, aukasen lantio. Tärkeitä juttuja ennen kuin aletaan juoksemaan vähän kovempaa. Et sulla on kroppa valmiina, varsinkin jalat, keskivartalo siihen valmiina. Okei, eli mä otan tähän alkuun lähtölaktaatit. Mä en näitä sitten kuvaile treenin aikana, menee treeni ihan höpöksi. Mutta mä laitan videolle mitä ne laktaatit on ja mitä ne sykkeet ja vauhdit tuossa matolla on. Mutta tämähän on niin verensokerin mittausta, että laitetaan vaan tuonne liuska ja tämä se on inhottavaa pistellä ittiä, mä en tykkää yhtään tästä. Mutta ei se auta, pakko kai se on piste ja tuohon, noin pistetään ja saatiinko sieltä etes? Onpa. Siinä se on nyt kiinni. Kyllähän sieltä saadaan puristeltua vähän veritippa. Ensimmäinenhän se pitäisi aina pyyhkäistä pois, mutta kylläpä on pieniä neuloja, koska no kyllä sieltä ehkä tulee oikein lypsetään, niin saataisiko me tuosta mitattua laktaatti? Imase. Nyt se imas. Okei, eli nyt katsotaan se lähtölaktaatti ja tämähän kertoo myös siitä, että onko palautunut. Semmoista, jotka reenaa hulluna ja kertoo, että on tosi kovia treenaamaan, niin todennäköisesti on koko ajan ihan hapoilla, eli yli 2 laktaateissa. Eihän se tähän arkielämäänkään kovin hyvää tee, jos on hapoilla. Kuka sitä jaksaa. Ja minun anaerobinen kynnys on 3,2. Eli jos halutaan VK-treeni onnistuneesti, niin se viimeisen veon jälkeen pitäisi vielä pysyä siellä. Ehkä 3,5 paikkeilla. Mutta katsotaan lähtöjä. Siitä aletaan treenaamaan. Ja joo, 1,4. Se on ihan ok. Tähän mä oon tyytyväinen. Tällä lähdetään ja joka veon jälkeen mä käyn ottaa laktaatit ja katsotaanpa treenin jälkeen, että miten se meni ja miten se korreloi sykkeiden kanssa.
VK-treeni takana, 2 kilometriä lämmittelyä, sitten 3 kertaa 10 minuuttia vauhtikestävyysalueella, 2 minuuttia lepoa, aina sen 10 minuutin vedon välissä ja sitten loppuu vielä 2 minuutin loppuverkka. 2 kilometrin loppuverkka tietenkin. Laktaatit näkyy ja sykkeet siinä videollakin jo pikkusen, mutta se oli aika yllättävää, että ensimmäisellä 10 minsalla mä menin semmoista 5 minuutin kilometrivauhtia. Pikkusen reilu 2 tonnia tuli tuohon mattoon. Toki matosta ei koskaan tiedä, kun se kalibroitu oikein. Ja tuo on vähän erilainen juosta tuolla Assat Runnerilla. Se vähän niin kuin tuntuu, että lihakset tekee enemmän työtä. Mutta toisaalta sitten se matto pyörii alla, niin onhan se aina ulkona, kun on tuulet ja mäet, niin sillä lailla vähän haastavempi. No joo, se meni ihan hyvin. Mä katsoin, että laktaatit nousi sinne 2,4. Oikein hyvää, ei mitään hätää. Aerobisesti kroppa toimii hyvin. Ja toisella veolla sitten kiristin vauhtia. Meni semmoista ehkä 4,30 kilometrin vauhtia, 4,35 siellä. Tuntuma oli hyvää, syke siellä lopussa saa 5-8 paikkeilla. Mutta sitten otin laktaatti, mikä näytti 3,8. No, sitten mä olin silleen, että oho, että jos mulla on 3,2 on se anaerobinen kynnys, niin nyt ollaan menty jo yli sen ja ehkä vähän säikähi siinä. Ja sitten se viimeisen veon vetti samaa vauhtia, mutta nyt en lähde kiristään. Ja vei sillä samalla vauhdilla about 4,30 per kilometri. Ja tuohon tuli about 2200 metriä matkaa, niin laktaatit tippu. Myös ne oli taas siellä 2,4 paikkeilla. Joka tarkoittaa siis sitä, että okei, tuo on mittarissa voi olla vähän heittoa, mutta mä silti olisin sitä mieltä, että se viimeinen vetotuntumakin oli tosi helppo ja sykkeet oli aika lailla sammaa, tai 5-8 lopussa se pikkuhiljaa nousee sinne. Mä voin laittaa ne sykekäyrätkin tähän, niin selviää, mutta se, että mulla vasta kone lähti kunnolla käyntiin sillä 3. veolla, eli se toinen veto oli vähän niin kuin liian huonosti lämmitelty, mikä kuulostaa hullulta, että mä olin 2 kilometriä käynyt hölkkäämässä ja vähän aktivoinut ja tehnyt jo 10 minuutin veo siihen, niin silti se tuli vähän liian nopeaa ja se laktaatti lähti nousee. Eli mitä tästä ottaa oppia, niin se lämmittely ja valmistautuminen kovempiin treeneihin, niin se oikeasti on tärkeä. Koska sä saat paljon enemmän sitä treenistä irti, paljon kovemmilla tehoilla, kovemmilla vauhteilla, mutta et hapota ittiä. Eli silloinhan se kunto kehittyy, kun sulla ei tule se maitohappo siihen tielle. Toki joskus reenataan sitä, sitä maitohappopuskurointia, mutta nyt ei reenattu sitä. No joo, ylipäätään oli tosi hyvää treeniä ja tosi hyvä mieli tästä. Ja kameralle puhuminenkin tuntuu tosi luontevalta nykyään, että tähän on mukava jutella tänne ja toivottavasti semmoista, jotka on kiinnostuneita tästä, niin saa tosi paljon. Ja laittakaa tuohon alle kysymyksiä ihan niin kuin maan ja taivaan väliltä, mielellään kuitenkin aiheesta, niin mä yritän vastata omaan näkemyksen mukaan. Sen verran mun pitää sanoa, että mä oon aika perehtynyt tähän testaukseen. Mä oon ollut yli 10 vuotta pelastuslaitoksella kuntotestaaja. Mä oon tätä submaksimaalista polkupyörä ergoa testannut todella paljon. Olen tutustunut alan kirjallisuuteen, käynyt kursseja paljon, eli vaikka mä en ole Jyväskylän liikuntatieteellisestä testausoppia lukenut, valmistunut, niin mä oon kyllä niin kuin harrastuspohjalta käyttänyt todella paljon aikaa näihin asioihin. Ja mitä tulee näihin mittauksiin, niin nämä on hifistelyä, ei näitä tarvi oikeasti. Mutta joskus on mukava, kun tietää näistä, niin vähän katsoa, että missä mennään. Kaikista tärkein mittari on kuitenkin se oma kroppa, oma hengitys lenkillä, pystyykö puhumaan. Kertoo paljon enemmän kuin sykkeet tai laktaatit tai mitkä ikinä. Muuten tästä tulee, mutta jotkut tykkää tosi paljon näistä dataasta, niin tässäpä sitä nyt tulee. Nyt mä teen loppuun pikkusen yläkroppaa vetävää, lisäpainoleukaa ja kulmasoutua. Niin mä laitan tähän videolle, minkälaisen mä teen loppuun, montako sarjaa, kuinka paljon toistoja. Tykkään kuitenkin, että yläkroppaakin reenaa, vaikka juoksu nyt menee ykkösenä, koska no joo, se on mulle tärkeää kuitenkin, että on vahva ja on lihaksia. Mutta
otan vähän videota, en paljon siitä ja mukava kun katsoit tämän ja tämä oli vähän erilainen. Jos haluat, että mä teen tämmöisiä, niin jos mä höpisen enemmän ja kerron syvemmin näistä reeneistä ja mitä näillä haetaan, niin pistä tuohon alle kommenttia, niin sitten mä tiedän, että kannattaako tämmöisiä tehdä. Mä itse haluaisin tehdä pitkiä videoita, jotka ei olisi niin semmosia elokuvallisia, vaan enemmän tämmöisiä, missä mä tuon asiaa ja sitten ihan tämmöistä aitoa treenaamista. Tää on tavallaan se juttu ja olisi mukava, kun sais iso yhteisö ja voisi vaikka yhteistreenejä ja sun muita, mutta nämä on vaan visioita. Ensin pitää saada kanavalle porukkaa kiinnostumaan, niin jospa se sitä kautta sitten lähtisi. Mutta ei, nyt mä alan treenaamaan ja mä otan vähän videota loppuun tuohon. Ja kiva, kun katsoit ja paina peukkua ja paina tilausnappia, jos et ole tilannut. Auttaa tosi paljon.